Hello! Mä tuun näyttää teille nyt meikäläisen yksistä aerobisreeneistä yhden osion. Te olette nähneet mun jotain reenejä, missä mä vedän ehkä just jossain TikTokissa sun muualla, jos mä en ole niitä jakanut tänne näin. Mä haluan nyt jakaa tänne näin yhden ehkä brutaalimmista osioista mun aerobisista treeneistä, niin tää voimakelkka-treeniosio, koska mä oikeasti tein nyt aika äärimmäisen isoilla painoilla, kuormalla työnsin kelkkaa, ja se, että matosta tulee aika hyvin sitä kitkaa siinä, niin pääsette nyt näkemään aerobisesta treenistä tämän osion. Ja mä ennen näitä kahta kovaa niin kuin suoritusta, niin mä tein teinköhän mä noin 5-6 rundia. Mä nostatin koko aika painoa ylöspäin, kunnes mä nyt sitten saavutin nämä isoimmat lukemat, millä mä tein nyt, mitkä mä otin videolle. Niin lähdetään tsiikaamaan. Katsotaan miten liikkuu kelkka. Nyt tulee niinku varmaan isommat painot tuohon kelkkaan. Mulla on kaksi rundia pitää vetää edestakas. Niin mulla on nyt tossa tossa on joku 120 kiloa. Sitten mä tuun lisää vielä tohon 25 kiloa lisää. Jos kelkka painaa 10 kiloa, niin tiedä painaanko enemmänkin. Niin sit tossa on joku 130 kiloa. Katsotaan miten liikkuu. Äskeinen noin 100 liikkuu aika kevyesti. Harjoitus tekee mestari. Eiks niin mene? Helposti. 300%. Kaikki tää ei mitään.